PT Jussila, terve! Sehän on sunnuntai, 24. päivä, aamupäivä, ja oon kohta lähdössä tonne järjestyksen valvojan peruskurssin ensimmäiselle lähipäivälle, ensimmäiselle ja viimeiselle lähipäivälle. Teoriat on ollut etänä. Sitä on suorittanut tässä nyt toista viikkoa. Ja päivän aiheena on voimankäyttökoulutus ja sitten koe, kirjallinen koe. Ja sitten pitäisi olla, jos koe menee suoritetusti, niin mahdollisuus hakea järjestyksenvalvonnan korttia poliisilta. Eli pitää olla päällä sporttinen asu ja levännyt mieli ja vesipullo, ehkä jotain ruokaa. Itellä oli eilen tankkauspäivä. Tänään syö vähän kevyemmin, ei tarvitse mussuttaa sitä ruokaa niin perkeleesti, että voi keskittyä siihen koulutukseen. Eli 12 alkaa. 12 toi 18 syön ennen kuin lähden ja sitten syön siellä yhden kerran ja otan kahvit mukaan ja syön kevyesti, koska periaatteessa mulla on viikko vielä dieettiin jäljellä. Et just löin tuohon kalenteriin lukkoon, että 30. marraskuuta siinä tulee 27 dieettiviikkoa. Siihen ei ole laskettu 2 viikkoa diet breakia eli dieettitaukoa. Eli yhteensä on sieltä keväältä mennyt se 29 viikkoa sieltä toukokuun puolivälistä tänne marraskuun loppuun. Ja siellä on dieettiloppu. The end. Ja sitten alkaa reverse-dieetti ja lähden tuollaisella 2400 kalorilla. Tänään muuten itse asiassa on tuomiosunnuntai. Dömsöndagen. Siinä oli muuten aamupaino 82,4 tankkauksen jälkeen. Viikko sitten aamupaino oli 80,8. Nyt tankkauksen jälkeen tolleen. Eli tuomiosunnuntai, Dömsöndagen. Se on niin kuin tulos tai ulos. Tulos tai ulos sunnuntai. Voimankäyttökoulutus ja koe. Se on tulos tai ulos. Ja jos näette tämmöisen sekopään järjestyksen valvojan tuolla pääkaupunkiseudun kylillä ja kujilla, niin ei kannata tulla vastustamaan järjestyksen valvojaa, koska silloin syyllistyy siihen järjestystä ylläpitävän henkilön väkivaltaiseen vastustamiseen ja minä en sitä vastaa seurauksista.